jauhetta. Äsken kuvasin videossa pätkäs jotenkin, niin nyt ilmoitusasiaa. Joo, se koskee mua ja hiihtolomaa. Mä oon lähdössä GT Jupen kanssa tonne lomalle. Käykää kattoo senkin kanava, siellä on vain yksi video, mutta se on hyvä. Se tekee Growtopia-videosta, jos ei nimestä käynyt ilmi. Growtopia Jupe. Niin. Ja sitten siellä mä ehkä teen jonkun videon. Jos siellä on hyvä valaistus, keksin aiheen, teen videon. Mitä muuta? Viikonloppuna saattaa tulla My Day. Ehkä. Ja sitten on sekin vielä, että hiihtolomalla multa ei kauheasti tule videota, kun ei tule muutenkaan videoita. Perjantai karkkipäivä, se tulee ainakin. Sen mä voin. En oo varma. Riippuu kuinka sokerihumalassa olen ja että jaksanko tehdä sen. Ja sitten vielä sekin, että I'm a duck.